Huomenta. Mä oon tässä nyt eilisestä asti tuskaillut ja yrittänyt etsiä ja löytää osia tuohon mun moottoripyörään, tai itse asiassa selvittää sen moottoripyörän mallia niin kuin vuosilukuja tuommoista, kun mä en oikeesti noilla sen spekseillä löydä niin kuin oikein mistään mitään. Mulle on myyty se 82-sena. Se varmaan onkin 82. Se on rekisteröity Suomeen ensimmäisen kerran 83 alussa. Mutta mä en löydä siitä niinku mitään. Mä oon siis eilen koko illan yömyöhään asti niinku etsinyt niinku noilla sen tiedoilla, mitä mulla on rekisteriotteessa sun muilla. Ja siis mä en löydä sitä en mistään. Nytkin mulla on auki tässä non-US-modelit. Ja kun mä en löytänyt sitä mistään USA-modeli-sivuilta, tai mä en tämmöstä sivua löytänyt, että mistä vois näin hyvin etsiä, mitä tässä. Niin Ei löydy mun pyörää täältä niin kuin ollenkaan. Ei löydy. Mä oon täältä yrittänyt sitä etsiä ja mulla on tuo haussa sen niin kuin speksit sen vehkeen ja ei. Ja mulla on täällä niin kuin, no muksut kattoo Netflixiä. Mulla on täällä aika monta sivua auki, mitä joka pläjähti naamalle heti aamulla, kun avasin taas ton tietokoneen. Niin ne tärähti heti tohon naamalle. Ja mä nyt jatkoin sitten tätä tuskailua taas ja etsimistä. Jos joku tietää jonkun hyvän saitin, siis mun pitäisi saada varaosia. Tilattua, ja mä tarvin varaosanumeron, että mä saan oikeen osa. Niin kuin esimerkiksi noi männät. Kun niitä on niin montaa erilaista, ja ne on samankokoisia. Niin mun tarvii selvittää varaosanumero. Niin jos joku tietää semmoitteen saitin, missä voi esimerkiksi niin kuin lyödä ton moottoripyörän runkonumeron tai jonkun noi speksit niinku siihen, ja sit se etsii sen mukaan varaosat ja varaosanumerot. Tai siis jotain, ihan mitä tahansa, mistä mä saan selville ton vehkeen vittu mäntien varaosanumerot. Mä sain eilen Yamaha-sivulta, Yamaha Finland, XS650 Finland-sivulta mä sain yhden linkin, mutta ei siitä nyt sitten ollut kauheasti apua, koska täältäkään ei löydy mun moottoripyörää. Ei ainakaan 82 vuoden kohdalta löydy. Katsotaan nyt vielä. XS tossa, XS400, XS400, XS650 SJ. Se ei oo toi mun pyörä. Koska se on SE. Noniin, ja ne oli siinä. Muuta ei löydy. 82 vuodelta. Niin. Sais oikeesti tilattua, kun ne pitää tilata Saksasta. Sais tilattua ne osat joskus. Pääsis joskus laittaankin sitä pyörää. Että se olisi sitten valmiina, kun noin lumet sulaa, että pääsisi taas ajaan. Mutta joo, tosiaan, jos joku tietää linkkiä tai jaksaa googlailla kanssa, mulla menee nyt varmaan tää koko päivä tässä pyykiä pesteen ja etsiä. Niin googlailkaa teki tai jotain ja pistäkää linkkiä kommenttiosioon, jos löytyy jotain sivuja. Mä pistän tonne tietoihin vielä vaikka tuon, missä se oli, mitä mä etsin? Mikä mulla äsken oli auki? Ei.
tossa. Niin mä pistän ton numeron vaikka, numerosarjan millä sitä voi, voi niinku nettiä. Onko sulla paljon kavereita? Missä? Ei kun kato, ne kirjoitukset. No ja moottoripyörien. Ne on moottoripyörien tietoja. Onpa sulla paljon. No ei ne mun moottoripyöriä oo. Mun moottoripyörää ei löydy sieltä. Ei löydy. No sulla on aika paljon tietoa. SE. Tossakin on niinku tön aika pitkälle asti oikein. Mutta sitten toi loppu on väärin. Mutta joo, jatketaan. Se on moro. Sano moro.